Korkeasaaren heinäkuussa syntynyt pikkupanna poikainen kulkee tarhassani omin jaloin. Se kiipeilee vanhempiensa mukana puissa ja haastaa emoaan aktiivisesti leikkiin. Pikkupandan poikainen syö jo kiinteää ruokaa, joten se on ottanut ison askeleen kohti aikuisuutta. Pikkupandalla on vaihteleva, pääasiassa kasvisravintoon perustuva ruokavalio. Emo on yhä suojelevainen poikastaan kohtaan, mutta isä ottaa kasvatustyön paljon rennommin.